Podcasters Original. Tämä tuote on tarkoitettu vain koulutustarkoituksiin. Vaatii jonkin verran kokoonpanoa. Paristot eivät sisälly toimitukseen. Paketti myydään painon ei tilavuuden mukaan. Sisältö saattaa laskeutua lähetyksen aikana. Sisällä ei ole käyttäjän huolettavia osia. Käytä vain ohjeiden mukaan. Ohjeet eivät kuulu pakettiin. Nyt on meininkiä ja tunnelmaa. Nimittäin täällä kanssani on tänään vieras, jota ette ehkä osannut odottaa tai olettaa, että hän on täällä ja te ette todellakaan tiedä, mitä täältä on tulossa. Täällä on nimittäin editoija ja Nero Kaisa Koivisto paikalla. Oikein paljon tervetuloa. No kiitos. Tämä on kyllä hauska, koska mä ajattelin tuossa, että tuleeko seuraavaksi tuo toimiston siivoja sitten mun jälkeen. Se on järjestyksessä heti seuraan. Ei kun siis Kaisa ei välttämättä nimenä tai naamana ole kaikille tuttu, mutta ensinnäkin Nero, toisiksenkin rakastan, miten tummaa huumoria löytyy ja sitten kolmanneksi, niin miten viattoman näköinen. Niin viattoman näköinen, mutta niin pahaa tekstiä tulee aina välillä siltä. Siis joo, tavallaan niinku, kun tiedätkö, jos on joku sosiaalinen tilanne, niin mä oon yleensä se, joka vähän niinku ei osaa sanoa mitään siihen. Joo. Musta tuntuu, että mä niinku googletan. Mulla on varmaan näitä silmälaisia, kun googlet. Tiedätkö, mä näytän vähän poissa olevalta, jos mä niinku samalla kun joku kysyy mut jotain, mä vaan, joo. Okei. Mä en osaa sanoa niin siihen tulee mitään. siihen ne. Niin, mä yritän jotenkin sanoa siihen jotain, mutta musta tuntuu, että mä menen aina jummiin. Mä menen aina lukkoon jotenkin. Mutta mulla on sitten taas tosi eri käsitys, koska musta tuntuu, että sulla tulee niinku juttu kuin juttu, niin sulla tulee siihen joku semmoinen niinku tosi näpäkkä. Ja se tulee tosi nopeasti. Okei, no kiva. Kiva kuulla. Sulla myös. No, kiitti. Meneekö tää nyt tällä? Siis sä oot myös sellainen ihminen, että sä oot aina helvetin hauska. Sä oot tosi hyvä siinä, mitä sä teet. Niin kuin silleen kaikki aivan priimaa. Sä kohtelet ihmisiä tosi hyvin. Mä haluan tähän heti alkuun kehua sinua tosi paljon, koska siis sä annat ihan liikaa kehuja muille, mutta sit kun sinua yrittää kehua, niin sit sä oot, no ei minun varten tarvitse kehittää. No kun ei tarvi, kun mä menen tänne nyt. Mä menen tänne nyt. Eikö tää ole just se tilanne, mikä tapahtuu? Koska niin. Mä oon aika varma, että jos olisi semmoinen tilanne, että sä olisit maalannut, tiedätkö, silleen niin kuin Picassoon verrattavan taulun. Joo. Ja sitten joku on silleen, että hei, että niinku wow, niin, että ihan helvetin hienoa, että laitetaan sitä museoon ja tälleen, että laitetaan tähän, että Kaisa Koivisto on maalannut. Niin se että no ei, että ne oli vaan ne maalit oli niin hyviä. Puuilo! Mä mainostan heti. Joo, laita siihen, että puuilo maalas sen, että en ole minä. No en tiedä, varmaan se tulee äidiltä, se tulee. Äiti on aika vaatimaton. Okei, äitille terveisiä. Terveisiä. Hei mä tiedän, että sun on ehkä pakko olla jollain tapaa listojen ystävä, koska se muun muassa editoi tätäkin podcastia, mistä on syvästi kiitollinen. Mutta oot se oikeasti listojen ystävä? No kun tavallaan listoista mulla tulee mieleen siis lapsuudesta niin kuin kauppalistat. Kun mentiin kauppaan, niin oikein mentiin henkilöautolla, iskä pakkas lapset ja naapurilapset autoon ja mentiin eväitten kanssa kauppaan. Ja sitten katsottiin eväitten kanssa? Pysähdyttiin ehkä kesken matkaa, että tuli huono olo. Ja siis miten kaukana se kauppa oli? En mä tiedä, kun mä olin lapsi. Niin, mä katsoin vaan ikkunasta. Niin, siis sitten kun päästiin kauppaan, niin sitten otettiin se äidin kirjoittama kauppalista ja sitten siinä on vaan jotain niin kuin narun näköistä semmoista. Joo, semmoinen niin kuin tämmöinen, että ei saa mitään selvää. Kyllä, Karolina on tatuointi. Jes, just tommoista. Joo, mutta tämä on tehty tarkoituksella silleen, että siitä ei saa mitään selvää, vaan ainoastaan minä tiedän, mitä siinä lukee. No kun mä rupesin googlettamaan tässä. Niin no mietinkin, että miksi sulla painu silmät kierroon, mutta se katsoitkin vaan noista laseista sitä. Joo. Mutta on listojen ystävä. Kyllä mä tykkään, siis niistä on kiva oppia, varsinkin semmoisista, että ootko tehnyt aina väärin. Niin en mä niistä niinku suutu. Kyllä mä tykkään silleen, että mä tiedän, että mä en tee oikein asioita, niin mä otan ne vastaan kyllä. Joo. Tykkäät sä itse tehdä listoja? Ehkä sitten, jos lähtee matkalle, niin se on ihan hyvä juttu. Ai semmonen, että mitä pakkaa mukaan? Joo. Kyllä. Mites noi kauppalistat? Teetkö? No kun asuu yksin, niin kyllä mä muistan aika hyvin. Ei tarvi. Oikeesti? Joo. No mitä sä? Ei siis, me jos... Mitä? Siis, mitä? Onko sulla lista? Siis mulla on pakko olla. Okay. Mulla on pakko olla, koska muuten me menen sinne ja me on silleen, tiedätkö ne apinat vaan hakkaa tälleen. Niin. Ja sit me on silleen, wow, viinirypäleitä, että vois ostaa. Ja sit me menen kotiin ja sit me on silleen, no nyt mulla on tässä sit niinku viinirypäleitä, juustoraastetta ja sitten kauramaitoa. Että mitä me näistä teen, että mikä ruoka näistä syntyy. Ai joo, mä haluaisin nähdä sut heti kun astut. Mitä? Missä? Ei kun se on tiedätkö ihan semmoinen oma kuplansa. Me on ihan vietävissä siellä. Jep, ja sitten tavallaan jos on päässä joku litania, että viinirypäleipä,
maapähkinä. Sitten sä ostat vähän jotain jätskiä, joka on sen nimistä, tiedätkö, kun sä meet ihan sekaisin. Joo. Tai sitten viinileipä. Sitten on okei, että se on se, mikä se on se tosi tumma limppu, niin se on tehty varmaan viinistä. Kyllä. Vähän outo, mutta niin. Tsemppiä vaan. Ja kiitos, sitä kyllä tarvitaan. Suomen klikatuimmat uutiset on aina listoja. Suomalaiset rakastaa listoja. Maailman ensimmäinen lista oli 10 käskyä. Sitä seurasivat lukuisat laihdutusvinkkilistat. Me kaikki haemme vastauksia listoista. Tämä ohjelma on pyhitetty niille. Tämä on Karoliina Tuomisen Musta lista. Musta lista. No voi herra mun vereni. Klikkasin itteni elisa.fi ja täältä kuulkaas lähtisi nyt Elisa-viihdettä fiksuun hintaan. Eli sieltä löytyy Elisa-viihde Premium ja V-Premium. Hoidat itsellesi ja voit tallentaa sun lempariohjelmat. Ja sieltä löytyy myös hirveä määrä maailman parasta urheilua, kuten Formula 1, Valioliigaa, NR ja varmaan kaikki muutkin urheilulajit suojuoksusta akan kantoon. Eikä siinä vielä kaikki. Tämä paketti sisältää myös Elisa-viihde Viaplay Total suoratoista palvelun. Tekisi meille lyödä kaupan päällisiksi metrilakua ja tuoreita mansikoita, mutta johonkin se raja on vedettävä. Pajulahti on Suomen ainoa virallinen olympia- ja paralympiakomitean valmennuskeskus. Pajulahti tarjoaa ensi marraskuussa upean naisten viikonlopun, jossa voit rentoutua, huoltaa kehoa, nauttia loistavasta ruoasta ja viettää aikaa hyvän porukan kanssa naisten kesken. Toi varataan loppuun, joten tsekkaa lisää Pajulahti.comista ja tutustu myös kaikkeen muuhun aktiviteettiin. Mustalista podcast tarjoaa nyt Kaalimatoon aika kivan tarjouksen, eli käytä koodia Mustalista ja saat 20% alennusta tilauksestasi. Eli tarvitset Suomen suosituinta Kaalimato-liukkaria, tappia tai jos jonkinnäköistä täristintä ja väristintä, niin koodi Mustalista käyttöön kaalimato.comissa. Hoida homma ja kyllähän se hoidat. Viikon lista. Hei, viikon lista. Siellä, missä julkisuuden henkilö, niin siellä on sitten myös puhetta. Ja julkisten kohdalla osa niin sanotun ammatin varjopuolia on sitten jatkuvat huhut liittyen käytännössä ottaen kaikkeen mahdolliseen, mitä ihmisen elämään vaan voi liittyä. Ja täysin oma kategoriansa on sitten kuitenkin julkiksiin liittyvät myytit, jotka tuntuu kestävän aikaa täysin käsittämättömällä tavalla, vaikka ne on siis, niin kuin sanottiin, niin myyttejä, eli että ne ei pidä paikkaansa. Tunnetko ketään julkiksia? Tässä töissä sullakin tulee tosi paljon vieraita, niin kyllä silleen Vila sulta näkee ja totta kai töissä vähän on tullut tutuksi, mutta en mä silleen ehkä niinku, että olisi silleen hei, bestiksi. Buddies. Joo. Klikkaa tohon. Jep. Okei, että et tunne vaikka Jennifer Lopezia. No en itse asiassa. Mietit kuitenkin vähän aikaa. Joo, ei tullut tutuksi. En mä edes seuraa kyllä häntä. Ehkä TikTokissa jonkun pari videoa nähnyt, mutta kuulemma ihan kiva. Joo, en ole siis itse kuullut yhtään, että minkälainen tyyppi on. Mutta siis J.Lo on laulaja, tanssija, näyttelijä, tuottaja, muotisuunnittelija, bisnesnainen. Hänellä on varmaan 1100 eri titteliä. Ja hänet siis tunnetaan laajalti monella saralla ja uskomattomien lahjojensa ohella hän on varsin kuuluisa myös pyllynsä osalta. Ja ihmisten keskuudessa on siis levinnyt pitkään tällainen myytti, jonka mukaan Lopez olisi vakuuttanut takamuksensa $1 miljardin, eli siis 850 miljoonaa euroa edestä. Ja tämä myytti on siis pitänyt pintansa useamman vuosikymmenen ajan. Mutta vuonna 2016 Carpool karaoke-ohjelmassa hän sitten niin kuin kumosi tämän myytin ja oli itsekin silleen, että miten se voit vakuuttaa jonkun sun perseen, niin kuin, että mitä sille voi tapahtua, että voiko se hävitä. Niin, kyllä okei. Että mitä sitten niinku tapahtuisi. Mutta se on siis silti vieläkin se myytti kuitenkin elää ja hengittää varsin hyvin, vaikka se on kumottu silloin 7 vuotta sitten. Niin ja se on itse vielä sen kumonnut, että kukaan ei siltikään usko, vaikka hän sen sanoo. Mieti, miten tiukassa on. Joo, ketäköhän siihen sitten pitäisi sanoa. Pitäisikö sitten joku toinen huhu, että keskittyisi johonkin muuhun? Niin, että hän on vakuuttanut rintansa. Niin. Sori, nyt jotenkin, kun ei ole pyllyä, niin tosi vaikea samaistua. Ei kun me kanssa just, mutta minkä ruumiinosan se vakuuttaisit? No oisko hiukset ei ole ruumiinosa? Ehkä kun mä haluaisin niinku uudet, vähän hyväkuntoisemmat, niin sitten tavallaan voisi leikkaa uudet. Niin, voisi vähän niinku hups. Ne nyt sitten kärventyi siinä. Ei vaan minkään. Jep. En tiedä. No mikä sulla? Mulla ei tule yhtään mieleen. No kun me en ole ihan varma, että säästäisinkö me yhtään mitään mun ruumiista. Niin joo. Jos sais päättää. Että tavallaan niin kuin kaikki voi kyllä mennä. Kaikki voi mennä. Siis kun on oikein vähän vaikeet, no siis niin kuin henkivakuutus.
Mun on jotenkin vaikea, tiedätkö, tohon. Kun Jussi on esimerkiksi kertonut, hän on siis joskus ollut niin pahassa darrassa, että hän on ottanut itsellensä henkivakuutuksen, koska hän on ollut ihan varma, että hän kuolee. Ei se ollut ehkä darrassa, oli ehkä ihan joku oikea sairaus, mikä hänellä oli. Niin hän on ottanut niin kuin henkivakuutuksen, mikä siis tarkoittaa sitä, että sit jos sä kuolet niistä sun niin kuin läheiselle. Niin. Mutta kun me en tiedä, haluaa sitä tilannetta, että sit kun me soitan sinne vakuutusyhtiöön silleen, että hei, me voisin nyt ottaa, että nyt mä oon niin kuin valmis, me on aikuinen ihminen, me tarvii henkivakuutuksen. Ja sitten ne on silleen, no että me just laskettiin tässä, että sun hengen hinta on 2,5 euroa. Että sun läheiset saa 2,5 euroa silleen, että miten sen jälkeen enää elää, kun on 2,5 euroa arvoinen. Ei ole vörtti. Aika masentavaa kyllä kuulla. Niin, eiks vaan? Mutta joillakin tulee se, että tästä nyt sitten vaan ylöspäin. Niin, onko se sitten vaan, tiedätkö, jolo, 2,5 euroa tähän elämä. Voi tehdä ihan mitä vaan. Niin, ottaa vähän pikku prunan siihen. Niin. Vähän punaisempaa. No ehkä joku tommonen sitten. Joo, mutta ei lähdetä nyt sitten vakuuttamaan mitään. Joo, sori, nyt meni taas ihan jummiin. Mulla ei mitään annettavaa. Joo, mutta ei ole minullakaan. Niin. En pysty ymmärtämään tota. Joo. No sitten prinssi Charles ei olisi prinssi Harryn isä. Vuonna 1997 traagisesti menehtyneen prinsessa Dianan ympärillä vellovat salaliittoteoriat edelleenkin. Ja yksi nyt on taas niin vaikea. Mainokset. Mulla tulee katkopuhetta seuraavaksi. Seuraavana mainoksiin. Ilo. Yksi kohahduttavimmista väitteistä on ollut teoria Dianan nuorimman pojan isyydestä. Ja prinssi Harryn isän väitetään olevan siis armeijan kapteeni James Hewitt. En siis osaa lukea oikeasti. Eikä suinkaan siis prinssi Charles. Ja aikoinaan sekä Hewitt että Diana myönsivät olleensa suhteessa vuosina 1986-91, mutta kummatkin kielsi sitten jyrkästi isyysväitteet vedoten siihen yksinkertaiseen seikkaan, että kaksikko tapasi ensimmäisen kerran vasta 2 vuotta Harryn syntymän jälkeen. Mutta tuo vastaus ei ole kaikille riittänyt. Ja tämä kanssa on hyvin voimissaan, tämä. Joo, mutta entä jos se on luovuttanut vaikka spermaa sinne? Niin. Tavallaan. Mutta onko se siis totta, että se ei ole sen? Onko se ihan 100%? No eihän tätä voi tietää. Ja oikein, me ollaan tavattu 2 vuotta sen jälkeen, julkisesti. Niin. Mutta että ootteko sitä ennen kuitenkin vähän? Kulisseissa. Niin. Tai onko teidän sukupuolielimet kohdannut jo aikaisemmin? Vahingossa. Niin. Kompastu. Onko klassinen tilanne? Ei ollut mitenkään tarkoitus, mutta minä kompastuin siitä ovelta ja hän sitten siinä Diana niin makasi just sopivasti siinä eteismaton kohdalla ja siihen minä sitten, mulla oli tosi huono vyö sinä päivänä ja housut tipahti jalasta ja siinä olikin auringonpistos Joo. Tai sitten jopa tajuttoman. Toi ei ole ok. Sitten vähän hytky siinä, kun oli joku sairaskohtaus. se oli jännä, että vaikka saisin siis niinku auringonpistoksen ja muuten oli ihan velttona, niin Feija oli kuitenkin ihan kovana. Ja sitten tuli siihen se kouristus, mikä sitten jotenkin toi viimeisteli. Niin, viimeisen silauksen. Niin. Näin prinssi Harry on sitten syntynyt. No niin, ihan uskottava. Mun mielestä ihan siis voi tapahtua. Kyllä voi. Ihan täysin. En mä ihmettele enää mitään tässä maailmassa. Joo, mutta uskotko tähän? Jotenkin on kuitenkin niiden puolella niiden. Se on vähän niin kuin pahis se, joka väittää toista. Eiks vaan? En usko. Ei me pahisten puolella olla. Ei mitenkään. Ei. No tämä seuraava on aika jännittävä. Nimittäin tämmöinen legenda on, että Einstein oli huono matematiikassa. Maailmasta löytyy siis paljon älykköjä. Otsikoissa oli muutama vuosi sitten, kun räppäri Pyhimys on Mensan jäsen, jonne rajana on siis älykkyysosamäärä 130. Ja 3-vuotias Ophelia on puolestaan sitten Britannian välkyin lapsi. Hänen älykkyysosamääränsä on 171. Okay. En tiedä, miten toi on mahdollista. Ja keskimääräinen älykkyysosamäärä on 100 ja useimmat ihmiset sijoittuu tuohon välille 85-115. Ja Einsteinin älykkyysosamäärän sanotaan sitten olleen 160, mutta siitäkin huolimatta, että Albert Einstein loi suhteellisuusteorian ja on yksi 1900-luvun merkittävimmistä fyysikoista, on hänen matemaattisia kykyjään kyseenalaistettu jo vuodesta 1935 lähtien. Ja hänen siis kerrottiin saaneen koulussa matikasta hylättyjä, mutta väitteet naurattivat miestä itseään aikoinaan ja hän kommentoikin epäilijöille. En koskaan reputtanut matikkaa. Hallitsin differentiaali- ja integraalilaskennan jo ennen kuin olin 15-vuotias. Mutta tämä on silti jännittävää, että miten niin kuin, mistä nämä on sitten saanut
alkunsa. Niin. Kuka on se opettaja, joka on ollut hänelle liian mustis ja ehkä se on joku opettaja, joka on antanut tämmöisen huhun liikkeelle. Niin siis kun täällä niin kuin on sanottu, että nämä on lähtenyt liikkeelle lukion pääsykokeista, jotka sitä ei ole mennyt ihan nappiin. Mitä siellä on tapahtunut? Eikö siellä ole mitään? Just tää, kun ei kerrota. Siellä on maalia mukana. Niin siis joku teistä ei, tiedätkö, kynä ei toiminut. Niin joo. Tai joku. Eväät oli huonot ja... Mutta mitä jos, tai siis miksi se ei muka voisi olla huono matikassa? Niin, että se on joku mitä se nyt siis tekikään? Fyysikkona ihan tämmöistä suhteellisuusteorioita, mitä näitä Niin. Pikkujuttu. Mä muistan itse, kun miettii omaa kirjoitustilannetta, niin voi olla, että sitten hänkin on semmoinen jännittäjä. Niin, että sitten kaikki vaan katoaa. Niin, syönyt vaan leipänsä siellä. Niin mitä sulla oli eväänä ylioppilaskirjoituksissa? Mulla oli varmaan leipää ja pähkinöitä ja suklaata ja Joo. porkkanaa en uskaltanut ottaa. Kaikki oli teipattu. Joo. Se oli kyllä jännittävää. Itsehän siis otin vain kuivia muroja ja sitten nakertelin niitä, että varmasti kuuluu mahdollisimman kova ääni. Saa pahoja katseita. Siis musta tuntuu, että mulla meni just toisinperin silleen, että mä oon vaikka saanut jostain äidinkielestä niin 6 ja 7, mutta sitten me kuitenkin kirjoitin een, mikä on se niin kuin toisiksi paras. Joo, hyvin. Tiedätkö, kun sitten kerrankin niin kuin yritti keskittyä silleen tosi tarkasti, kun mulla se kielioppi oli tosi vaikeaa. Harmi, kun et ole jatkanut samaa tyyliä. Niin. Se on pitäisi varmaan yrittää tässä jossain vaiheessa kanssa niin keskittyä johonkin asiaan. No ei, hyvä. Kyllä susta huomaa, että sä osaat kaikki sanalaskut. Ja on muuten vaikea, nyt kun sanoit, niin kun tähänkin tulee mainokset, niin mitä tekstittää, niin sinä savolainen sooloilija muutat niitä kaikkia tekstejä. No niin, tietysti muutan. Joo, mulla menee koko työaika siihen, kun mä sinne laittelet jotain. Niin, me tiedän, on vaikea. Ei, ihan hauska. Mutta ei ole kiva. On hauska. Pitäisi ajatella oikeasti muitakin, vähän kun niitä tekee. Niin, mutta kun ei pysty, kun kaikki ei voi olla niin kuin Kaisa. Saat anteeksi. Kiitos, saatana. Mutta Einstein, niin. Joo, no, mutta en jotenkin niin kuin pysty uskomaan tuohon. Joo. Tuon huhu, tuon legenda, tuon myytti. Einstein oli viisas, hän osasi matematiikkaa. Piste. Toisin kuin tämä yksi meppi-yrittäjä, joka sanoi, että hän puhuu pelkästään ranskaa ja hän haluaa, että häntä haastatellaan ranskaksi. Demokratia. Sitten excusez moi. Ja oliko silleen, että se sanoi jotenkin, että miksi? Sitten se sanoi siihen, joo. Siinä oli tosi paljon kaikkea. Oikeasti käykää katsomassa YouTubesta, löytyy varmaan MEP ja Ranska, niin sieltä löytyy jo kaikenlaista kelkkösoos. Ja millä soossilla. Ai. Se on, miksi sanot, että sä haluat, että sinua haastatellaan vaan ja ainoastaan ranskaksi, jos sä et osaa ranskaa? Joo, mäkin voisin sanoa, että ruottiksi. Kiitos. Joo. Ja ären lite sköldpadda. Jo. Ja, det gör det. Jo, jag tycker om. Jag har en hund. Hei! Se kuulostat ihan ruotsalaiselta. En minä. Ja taas Noniin. Kaisa menee penkiin. Katsotaan miten monta kertaa. Ehkä me laitan sellaisen pienen kalenterin tänne, miten monta kertaa Kaisa käy penkin alla. Joo. Laita tunnelmakalenteriin merkintä kanssa. Joo. Ei, mutta tunnelma ei ole mennyt kertaakaan. No hyvä. Se on ihan tyhjä. Mutta toisin kuin tähän, että miten monta kertaa Kaisa käy penkin alla, niin tämä alkaa täyttyä tästä pikkuhiljaa. Täällä on hyvä olla. Joo. Ja siellä ollaan taas. No sitten on ensimmäinen kuukävely ja Stanley Kubrick. Mä en siis osaa oikeasti ääntää mitään näitä nimiä, että pardon my French. Vaikeita. Salaliittoteorioiden mukaan ensimmäinen onnistunut kuukävely tapahtui Neil Armstrongin ja Edwin Aldrinin toimesta jossain Hollywoodin piilotetuissa lavasteissa, jossa sitten kuukäveltiin sisätiloissa. Ja mikä parasta, ohjaaja Stanley Kubrick toimi kaiken kapellimestarina. Ja hän oli juuri hieman ennen Apollo 11 kuulentoa tehnyt tieteiselokuvan 2001 avaruusseikkailu, joten hänet nähtiin kaikkein todennäköisimpänä vaihtoehtona saamaan koko huijauksen onnistuneesti sitten maaliin. Ja hänellä oli välineetiteknologia siihen ja niiden päitä, jotka uskovat vakaasti siihen salaliittoteoriaan, jonka mukaan ihminen ei ole siis edelleenkään käynyt kuussa, on mahdoton saada käännettyä. Tämä myytti tulee olemaan ja pysymään. Ja siitähän on siis puhuttu näitä kaikkea, että miten se niinku lippu mukaan liehuu siellä, kun kuussahan ei pitäisi olla tuulta ja siinä on niin paljon kaikkea. Niin ja oliko jotenkin, että green screenikin näkyi siellä jotain Joo. jotenkin. Siis kun mä näin jonkun videon, niin sit mä olin silleen, mitä. Uskot se, että onko ihminen käynyt kuussa? Mä haluaisin kyllä uskoa, joo. On se kyllä aika vilppeä, jos jotenkin, kun ei tykkää valehdella, niin tommonenkin iso vale. Onko se vaan sitten tarvinnut rahaa ja mainosta? Tavallaan se, että miksi siitä oltaisiin valehdeltu.
Niin. Onko ne saanut siitä siis jotakin mainetta? No siis toki mainetta, kyllähän ne on saanut nimensä historiankirjoihin. Kyllä voisi siis kuvitella, että joku Yhdysvallatkin niin haluaa nimenomaan olla tämmöinen edelläkävijä. No joo, no sitten kyllä on kaikkeessa, tai silleen, että on valmis tekemään tommosiakin. No en kyllä tiedä, mä oon vähän kahden vaiheella. Mitä itse? No kun en oikeasti tiedä. Kyllä mekin haluaisin uskoa siihen, että kuussa on käyty, mutta sitten toisaalta, että miten siellä ei sitten ravata ihan koko aikaa. Aivan. Niin se on mun mielestä vähän ehkä outoa. Se olisi helppo, joo, totta muuten. Koska kyllähän teknologia kehittyy koko ajan ja luulisin, että siitä tulee niinku helpompaa ja turvallisempaa ja kaikkea. Niin. Kaikki nytkin on niin älytaloja ja kaikenlaista, että miksei sitten kuussa oltaisi käyty. Seuraavaksi on joku talo, millä pystyy lentämään kuuhun. No aivan. Niin sitten tuntuisi myös jotenkin tosi vaikealta. No sovitaanko, että vaikka ei ole käynyt? Että ei ole käyty. Niin. Mieti sitten se, joka oikeasti menee sit sinne ekan kerran, nyt kun me ollaan sovittu, että siellä ei ole vielä käyty. Ja sitten se ei saa niinku mitään kredittiä tai kunniaa. Ne on vaan silleen, että joo, nyt jolo, kaikki on käynyt siellä jo tähän mennessä. Joo. Niin. Mitä, joo, mäkin kävin tänään Lidlissä sitten. Niin. Jep. Kerro jotain uutta. Siis mä söin tänään rakettispakettia. Niin. Mutta siis mieti, jos olisikin semmoinen tilanne, että siellä ei ole käyty ja sitten sinne päästäisiin käymään ja sitten siellä näyttäisi ihan eriltä miltä niissä kuvissa. Sitten paljastuu ainakin. Niin. Kyllä. Mitä jos siellä onkin ihan vihreät pellot ja sieltä, jotka asuu ihan hemonen jengiä. Wall-E on siellä. Niin. Oottamassa ja Klonkku kanssa. Siellä on kaikki. Sekin lähti siellä on koko posse. Joo. Taru Sormusen herrasta koko posse. Dobby on siellä Kotitonttujen taivaassa, eli kuussa. Ai kun niin on. Niin. Sitten siellä on mun motivaatio ja joo. Mun itsekunnioitus. Joo. Ja joulupukki. Siis kun me on miettinyt, mistä ne kaikki on. Siellä ne on. Lähettääkö? Pitäisikö sitä sitten ottaa ja... Tavallaan joku projekti, kun ei mulla ole silleen to-do-listää, niin voisi ottaa jonkun semmoisen vähän isomman tuohon. Ei sit niinku... Niin, että ei siitä mitään listaa tarvitse tehdä, mutta niinku lähdetään vaan. Joo. Joku, tiedätkö, mitä sinne nyt ottaa? Mä ottaisin jonkun muutaman tikkarin mukaan, että sitten tiedätkö, jos illalla vaikka tylsää jatsi. Niin, jatsi on hyvä. Sitähän on varmaan helppo heitellä siellä. Vähän hitaampaa. Vähän epäselvempää. Niin sit siinä kyllä pitäisi jotenkin sopia se, että miten se niinku... No toi pitää selvittää. Muuten aika lailla selkeänä, mutta toi pitää selvittää, että miten toi onnistuu, koska emme kyllä sinne lähde, jos sinne jatsia ei voi ottaa mukaan. Niin mä en tiedä, pitääkö ne laittaa sitten tuonne ruumaan kuitenkin. Niin, no sekin vielä. Mutta paljon saa laittaa ruumaan. Onko se 24 kiloa? Nyt kysyt väärältä henkilöltä, koska itse olen ehkä pari kertaa lentänyt ja olin itsekin ruumassa. Oikeesti? Jaa. Mä olisin, en mä halua tuonne, en mä menen tänne. Joo, no minä menen tänne. Ei tarvi minun varten mitään istuinpaikkaa. Pikkasen kylmiä. No ei, siis joo, en ole kyllä lentänyt. Oot sä paljon lennellyt? Siis kyllä me nyt jonkun verran on, joo väittäisin. Mutta oikeastiko siis se et ole lentänyt hirveästi? Mä en oikein tykkää matkusta, mulla tulee huono olo. Mä vähän harmittaa. Siis mä en pyöräilen sen takia joka paikkaan, koska mulla tulee siis, just viikonloppuna olin vanhemmilla. Menin siis Pasilasta Leinelään junalla. Missä on Leinelä? Se on niinku 6 pysäkkiä junalla jonnekin pohjoisempaa Pasilasta, eli Helsingin läheltä. Joo. Mä en tiedä, missä tätä kuunnellaan, tätä podcastia. En tiedä minäkään. No, mutta vähän alemmas kuin Rovaniemi. Niin mulla tuli huono olo siis 2 pysäkin jälkeen. Mun piti lähteä pois sit junasta. Oikeesti? Voi ei. Mutta se on mun juttu. Ootko sä kokeillut niitä matkapahoinvointirannekkeita? Mun pitäisi seuraavaksi kokeilla niitä. Mulla on jotain pillereitä, mutta ei ole kyllä hirveästi auto. Niistä tulee niitä pillereitä, tulee sit niinku tosi semmonen niinku höpöolo. Ai jaa, niin sä oot kokeillut kanssa. Joo. Selviytyy. En oikein. Ei kun siis ihan kaikkialla. Onko koittanut niitä? Perus D-vitamiini, sitten on toi matkapahoinvointi. Ja sitten on toi. Ei kun siis, kun mulla tulee kans tosi helposti. Okay. Niin sit on pitänyt yrittää näitä kaikkia. Mutta ne matkapahoinvointirannekkeet, niin ne jotenkin tietenkin painaa jostain akupisteestä silleen, että toisille ne auttaa ja sitten toisille ne ei auta yllätys sinänsä. Okei, tähän ranteeseen vai? Joo. Noniin. Ne näyttää semmoisilta niinku tosi ohuilta hikipannoilta, että ne on tosi tyylikkäät vielä kaiken hyvän lisäksi. Minun hävettää joka kerta, kun menee ennenkin bussiin tai ratikkaan ja sitten on sellaiset. Tekee mieli sanoa kaikille, että emme oikeasti niinku... viiltele. Joo, ja että nämä ei ole oikeasti mun mielestä hienon näköiset. Joo, kyllä, totta. Käyttäisin mielellään jotain muuta. No joku keksii jonkun paremman kohta siihen. No varmaan, että kädet leikataan. Hei, tsekka on muuten aika kiva kilpailu Elisan verkkokaupasta elisa.fi. Sieltä löytyy nimittäin arvonta, jonka kautta voit voittaa 500 € Elisa-lahjakortin. Ja löytyyhän sieltä paljon muutakin, kuten luurit, läppärit ja leikkarit. Tai siis halusin sanoa nyt vaan pelkkiä L-kirjaimella alkavia sanoja. Eli löytyy sieltä myös langattomat kuulokkeet vai luulokkeet. No en ole varma. Me katsomaan elisa.fi. Musta lista. Sitten täällä musta lista.
Mustalista sujahti siis liikenteen sekaan ja löysi tutkimuksissaan erikoisia liikenteen arkkivihollisia. Oli sitten alla fillari tai auto, aina voi ajaa päin persettä. Ja sehän kai sä tykkäät pyöräillä. Kirjaimellisesti. Kyllä. Noudatat se sääntöjä liikenteessä? No mä huomasin nyt, kun just pyöräilee, niin sitten en muista aina väistää oikealta. Mä en tiedä, mikä siinä on. Mua hävettää joka kerta. Sitten mä niinku sen jälkeen, kun mä oon ollut siinä tilanteessa, mä en ole väistänyt autoilijaa, niin mä kyllä taas niinku haukun itseäni ja tälleen. Mä niinku tajuan sen vasta myöhemmin. Mutta kyllä mä yritän noudattaa. Joo. Toi on ihan hyvä ja se, että yrittää sentään. Joo, se riittää. Niin se on, koska se on enemmän kuin monet muut tekee tuolla, koska me on huomannut, että joitakuita niinku ei kiinnosta, ei sitten niinku yhtään. Ja varsinkin pyöräilijät. Niin. Jos on silleen auto vastaan pyöräilijät, niin autoilijat on silleen, että ihan sama mä voitan kuitenkin. Totta joo. Joo, siis joku tulee niinku pyöräilijät tulee takaa sieltä silleen niinku huokailee oikein sellainen. Joo. Hirveän kovasti. Joo, ja siis Helsingissäkin vaikka on sillä suhteellisen hyvät pyörätiet, mutta sitten on jotain semmoisia pieniä pätkiä aina jossain, missä ei ole niinku, että oikein voisi ajaa siinä jalankulkijoiden puolella, mutta sitten siinä niinku autotien varressa, niin siinäkin on tosi vaikea ajaa, koska siinä ei ole mitään tilaa, ja siinä on laitettu parkkiin ja sitten kaikkia autoilijoita vituttaa. Ja kerran kun tässä, olisiko siitä nyt muutama viikko sitten, niin olin siis ajamassa siinä, päätin, että ajan nyt sitten siinä autokaistalla ja ihan siinä reunassa silleen, että hyvä, ettei kumi ottanut kiinni jo siihen katukivetykseen. Niin siitä ajaa siis semmoinen pakku niin läheltä, että sillä osuu niinku se auto mun kyynän päähän. Niin silleen oikein mielenosoituksellisesti. Joo, okei. Okay. Ja siis avasi vähän ikkunaa ja Joo, siis jos, tiedätkö, olisin pystynyt, niin olisin ottanut sen kiinni ja käynyt repimässä siltä sivupeilit irti. Joo. Ja sitten antanut sille pataan sen jälkeen, laittanut sen tajuttomaksi ja sitten heittänyt ehkä siihen pakun peräosaan ja sitten ottanut itse sen pakun siitä ja laittanut myös pyörän sinne ja sitten ajanut johonkin lähimetsään ja hakenut naapurilta moottorisahaa ja sitten palotellut sen ja polttanut sen ja sitten levitellyt tuhkat matkalla töihin ja hyvä speedi. Joo, ja sitten uuden pakun kanssa eteenpäin. Joo, sitten kerrot aamu. Mulla on ihan hyvä aamu tässä, että kello on 5:30 ja kävi just tekemässä palottelumurhaa. Mites teillä? Kukaan ei varmaan usko. Siis joo, mä uskon, siinä tilanteessa vielä se on tosi semmoista, kun saat muutenkin, voi olla kiireä silleen, niin sitten siinä niinku tunteet on pinnassa. Ja siis sehän vituttaa, että jos joku aiheuttaa siellä, niinku, on se sitten sinä itse tai joku muu, että jos se aiheuttaa niinku vaaratilanteen muille tai sulle itsellesi, niin silloinhan se niinku nostaa tunteet pintaan. Joo, todellakin. Varsinkin jos siellä on lapsia lähellä, niin suojeluvaisto nousee. Jep. Joo, en mä kyllä ymmärrä kanssa, että siis tavallaan tietää sen kiireen tunteen, mutta sitten kyllä tavallaan on oppinut sen, että ei tässä oikeasti ole mikään kiire. Niin ja sitten se, että jos sä nyt myöhästyt niinku muutamalla minuutilla versus se, että me ei ollenkaan, koska sä oot kuollut, niin se on mun mielestä se muutama minuutti myöhässä, niin se on ihan fine. Sepä. Ja sen kun tietää, että se on sitten omaa vikaa, että olisi pitänyt lähteä vähän aikaisemmin, ettei sit olisi aina semmoinen tulipalokiire. No kyllä, joo. Usein siinä menee enemmän aikaa, kun höslii tuolla ja vahingossa astuu portaan ohi ja onko käynyt usein? Tiedätkö sen tunteen, kun sä kävelet ja sitten kävelet vahingossa ohi? Tiedän. Niin liikenteessä sama, että sit vaan menee enemmän aikaa. Käykö sulla usein silleen, että jos sä kävelet vaikka portaita ylöspäin, niin yhtäkkiä se et silleen hahmotakaan enää niitä portaita silleen niin kuin ollenkaan? Missä mä oon? Joo, kyllä. Silleen, että yhtäkkiä se niin kuin, tiedätkö, silleen vähän semmoinen pieni katkokävely. Joo, just näin. Se on vaikea tilanne kanssa. Joo, mutta täällä on näitä liikenteen arkkivihollisia. Jalankulkijapyöräilijä Jarmo. Jalankulkijapyöräilijä Jarmo on siis aivan varma, että jalkakäytävä on yhtä hyvä paikka kuin pyörätie. Ja hänellä on lahja ohittaa jalankulkijat äänettömästi ja saada heidät sitten hämmentymään, mistä pirusta pyörä ilmestyi. Onko nämä tuttuja? Niin, sille yhtäkkiä tulee sieltä. Joo, kyllä pari kertaa säikähtänyt. Mä en tiedä, mulla ei varmaan refleksiä. Mä en silleen niinku hätkähdä. Joo. Se on vaan mun päässä silleen, hui, olipas tuossa. Siis mulla on sitten taas semmoinen niinku refleksi on semmoinen, että me potkasen sitä siihen pyörään ja sitten sen jälkeen nyrkki vielä tulee jostain. Mutta se on vaan refleksi, että ei niinku tiedätkö voi minkään. Mutta on parempi. Joo, mutta pyöräilijäthän ei siis kuulu tonne jalkakäytävälle. Niin ei, joo, totta. Sehän on laitonta. Se on laitonta ja aika kovia menee siellä. Niin, mutta sitten ärsyttävää on myös se, että jalankulkijat saa kyllä olla pyöräkaistalla. Niin, ja sitten silleen kattomatta menee vaan yli rauhassa. Katselee kännykkäänsä. Se on mun mielestä itse tuhosta. Se on kyllä. Kyllä sun pitäisi olla sillä tavalla hereillä. Joo, en tiedä missä vaiheessa se menee, että eskarissa mentiin hyvin parjonossa, mutta sitten rupeaa falskaamaan sekin sääntö. Ei kun mitä tapahtuu siinä välissä? Se voi olla, että joku lobotomia. Niin.
Oota, mä googletan nopeasti. Mietinkö, että miksi sulla värisee silmä? Mä oon vähän poissa olevan näköinen taas. Joo, ei mitään hätää. Löytyykö sieltä mitään? Ei löyty. En kyllä tiedä. Siis joo, joku tommonen varmaan itsetuntoon liittyvä taas. Niin, no varmaan. Tai sitten se on se motivaatio, mikä on siellä kuussa. Näin. Se voi olla. Joo, mutta joku siinä menee tosi pahasti pieleen, kun silloin menee kaikki vielä niin hyvin. Ja katsotaan, tiedätkö, oikealle ja vasemmalle ja vielä kerran oikealle ja kaikki. Ja sitten yhtäkkiä ollaan silleen. Joo, jep, just noin. Ja sitten on se laulu, että minä olen liikennevalo. Tiedätkö se ton? Okei, ei mitään, mennään vaan eteenpäin. No sitten täällä on tämmöinen salainen sankari Sanni. Ja hän siis luulee olevansa supersankari, kun hän pyöräilee vastavirtaa yksisuuntaisella tiellä ja kulkee punaisia päin. Ja hän uskoo siis rikkovansa lakeja vaan auttaakseen muita löytämään sisäisen vahvuutensa. Onko joku oikeasti niin? On. Mä en ole tavannut. Tai siis mä oon tavannut vaan autoilijoita, jotka menee just väärään suuntaan. Mutta siis onko pyörä? No okei. Mutta mä luulen, että se liittyy vähän niin kuin tuohon edelliseenkin, että ne menee missä sattuu. Ootko tavannut niin, se on aika, siis harvoin, mutta aina välillä. Ja mun siis suurin, no ei ehkä suurin, mutta iso kuitenkin painajainen on se, että ajaisi vahingossa autolla yksisuuntaiselle ja väärään suuntaan. Just toi. Mitä sä sitten teet? Sä et voi enää peruuttaa. Niin. Ja sit voi olla, että okei, no mäkin olen pyörällä ajanut niin kuin pitkään yhtä koulureittiä. Ja sitten vasta lopuksi tajusin, että tää on yksisuuntainen. Että mä oon ihmetellyt, kun on jengi töitä, niin mä oon vaan morjastanut. Ai voi. Mutta se on myös ärsyttävää, että ne, jotka tiedätkö, silleen, että kun kokee kuitenkin, että tietää liikennesäännöt ja sitten välillä myös tietää tekevänsä jonkun väärän silleen, että okei, niin kuin, että tässä on nyt tämä pieni pätkä, missä ei ole niin kuin mitään paikkaa pyöräilijälle, niin me nyt menen tämän niin kuin ihan silleen niin kuin 20 metriä menen tässä jalkakäytävällä. Ja sitten sieltä tulee se joku, tää on kävelytie. On silleen, vittu, me tiedän! Just silloin mut missä mun pitäisi olla? Jep, tulee semmoinen Marttaliitto kulkue siinä. Joo, yhtäkkiä. Mistä nekin aina ilmestyy? En tiedä, kyllä. No sitten on väistämätön Vilho. Ei siis usko liikennemerkkeihin tai sääntöihin. Hän on kuin kulkuetta johtava kuningas ja odottaa, että kaikki muut tekee tilaa. Ja totta kai hän on sitten selvästi valittu liikenteen yliherraksi. Ai, että hänellä on oikeus tehdä kaikki. Joo. Enemmän täällä pääkaupunkiseudulla. Onkohan tuolla niinku maaseudulla tämmöisiä? Kun nekin on tavallaan, kun ne omistaa koko tien, niilläkin voi olla sille aika noussut hattuun. No kyllähän siellä aina joku semmoisella kunnon konkelilla menee, tiedätkö, keskellä sitä maantietä silleen, että no ei täällä ole kuukauteen liikkunut kukaan, mutta silleen, no mut nyt liikkuu. Joo, minä menen. Joo, sehän on muuten pahinta, että jos sä ajat niinku jonkun, tiedätkö, silleen perässä tai jotenkin joku on jossain, niin sit kun sä näet, että se kuuntelee musiikkia ja sä yrität, tiedätkö, kilkuttaa kelloa, sä yrität niinku kaikin tavoin saada sen ihmisen huomion ja ei mitenkään. Ei oikein ole enää keinoja siihen. Niin, kun ajaa päin. Jep. Se on se viimeinen brutaalein keino. Joo. Oot sä sitten tommonen, että sä tiedät, että sulla on oikeus mennä, niin oot sä silleen, että no menen tästä, vaikka siinä on. Emme pysty. Joo. Emme pysty. Ei pysty. Ei. Ihan hyvä. Joo. No ihan ok. No sitten on käännytystaiteilija Kalle, joka rakastaa tehdä nopeita ja yllättäviä käännöksiä autollaan ilman vilkkua. Hän haluaa vain antaa sitten polkupyöräilijöille pienen adrenaliinipiikin päiväänsä. Pitääkö siis, näytätkö aina kädellä? Millä sä näytät sun? Me näytän kädellä. Joo. Mulla on vähän laiska, mulla on vähän tälleen sivus. Ai on. Mä vähän hävettää nostaa se mulla silleen. on semmonen. Niin tommonen, on parempi. Joo, semmoinen vähän koukussa, ihan kun mulla ei niinku olkapää kääntyisi ollenkaan. Tai ei siis ei käännykään, mutta se on varmaan. Kaikki sun voimat. Joo, tälleen. Onko sulla semmoinen, että oikeasti niinku vilkutat? En me kyllä vilkuta, me vaan näytän tälleen. Mutta sit se on vaikea oikealle, kun pitää näyttää. Niin, vasemmalla pitää kiinni. Niin, sit me teen kyllä myös välillä silleen, että sit me pitää niinku oikealla kiinni ja sit näytän tälleen vähän niinku ristiin. Silleen, että toivon, että se takana oleva näkee sen. Mutta tiedätkö, kun ei voi, kun samaan aikaan pitäisi niinku olla sitten kohta kääntymässä, sit pitää jarruttaa. Jos me ei jarruta vasemmalla kädellä, niin mullahan aina se vähän kramppaa. Ja sit kun se on etujarru, niin sitä me on kohta siinä maassa, niin sitten ei ole taas niinku yhtään kivaa. Soittaa sitä niin kelloa sille edessä olevalle. Ding ding! Joo. Ja sit samaan aikaan näyttää, joo. On toi kyllä haaste, laji. Se on vähän, siis pitäisi varmaan hommata semmoinen vilkku. Niin. Ja voisiko toimia myös, jos palkkaa jonkun tandempyöräilijän, että sitten ei tarvitsisi polkea, että pystyy keskittyä vaan näihin vilkkuihin. Niin, että istuu vaan siinä perässä ja sitten. Niin. Mutta se olisi vähän, olisiko se vähän tylsää? No voisi olla. Ei ole niin hikiliikuntaa sitten. Ehkä, joo. Mutta siis me vihaan kaikkia ihmisiä liikenteessä, jotka tekee semmoisia yllättäviä ratkaisuja. Ja sitten mä oon myös huomannut, että Tesla-kuskeilla niille ei siis ilmeisesti toimi noi vilkut hirveän hyvin. Kun ne ei vaan siis niinku silleen, että jos sä oot kääntymässä tosta, niin ei vaan tuu vilkkua, mutta auto kyllä menee sinne. Ja mulle se on jotenkin tosi vaikea käsittää, että miksi et laita sitä vilkkua päälle. Onko se vaan, että mä en nopeasti tästä?
Ei niin, tarvi. kun me en niinku tiedä, että mikä siinä on se idea. Säästää sähköä, jos on sähköauto ehkä. Niin. Teslasta en tiedä. No kun sekin, no sehän on sähköauto, mutta että Niin. kyllä nyt luulisin, että siinä sähkö riittäisi siihen, että voi kerran näyttää vilkkua. On toi kyllä vähän itsikästä. Eikö se ookin? Onkohan ne ehkä niille ei ole peilejä, että ne ei tiedä, että takana on joku. Niin, mutta siis me niin näytän ainakin vilkkua, vaikka siinä ei näkyisi niin mailla eikä halmeilla yhtään ketään. Niin, aivan. Me näytän myös pyörälläkin. Niin. Vaikka me tiedän, että me on ihan täysin yksin pyöräilemässä jossain Savonlinnan peräkylällä. Kyllä. Niin silti me on vaan tuonne me on menossa, jos joku miettii. Jos se murhaaja nyt siellä perässä vielä roikkuu, niin on menossa tuonne vasemmalle. Niin Paku tulee perässä. Hyvä tietää. Siihen suuntaan. Noi on erikoisia, en arvosta. Joo. Sitten on tutkimusmatkailija Timo. Hän ei siis ole varma, mikä on se oikea kaista autoilijoille, mutta hän tutkii sitä mielellään rinnakkain polkupyöräkaistan kanssa. Ja hän on kuin geologi, joka siis etsii harvinaisia mineraaleja. Niin joo. Hän. Joo. Tuttu hemmo. Joo, eiks vaan? Siis joo, asuttiin joskus tuolla Vaasassa omakotitalossa, niin siinä aina meni, katu oli semmoinen niin umpikyö, että siitä ei päässyt ja meidän talo oli siinä umpikyön päässä. Joo. Niin sitten meni tosi monta pyöräilijää ja katteli niinku maisemia. Se oli ihan hauskan näköistä. Joo. Ihan niin kuin olisi eksyksissä ne tyypit, jotka pyöräilee sieltä Se on vaikea. kattelee meidän taloa siinä. Joo, kelpaa. Okei. Täällä on tän näköistä ja sitten samalla seilaa ihan miten sattuu. Siis joku tuli myös meidän pihalle. Meillä on semmoinen huvimaja, semmoinen grillikatos. Niin joku tuli portista sisään ja meni katteleen sitä. Oikeesti? Me oltiin pihalla koiran kanssa. Eikö oltiinko? Ei oltu. Iskä taisi huomata se, että kuka toi on toi, seisoo tuolla. Eihän toi ole ok. Otti grilliä ja rupesi grillaamaan. Niin no ei siihen, se sitten laittoi telttaa pystyyn. Eikö tää ole julkinen paikka? Mentiin mukaan ja laulettiin vähän kumbajaata. Joo, no mutta sehän on kiva, hauskaa aktiviteettia tuolla ystävien kanssa. Joo. Mutta Ventovirran kanssa ei niin. Oli outo. Erikoinen. Kelle tulee mieleen toi? Tutkimusmatkailija Timolle tietysti. Kaalimadon verkkokaupassa pienuus ja nopeus on valttia. Hinnasta ja nopeudestahan tässä puhutaan. No, sitähän sä kysyit. Kaalimadon valikoima on täynnä kotimaisia tuotteita ja sitä varten on myös salko komeasti kovana pystyssä, siis avainlippua varten. Pitäähän sen avainlipun jossain olla liehumassa, että jengi tietää, että Kaalimato on suomalainen ylpeästi. Mustalista podcast tarjoaa nyt Kaalimatoon aika kivan tarjouksen, eli käytä koodia Mustalista ja saat -20% pois tilauksen hinnasta. Eli tarvitset Suomen suosituinta kaalimatoliukkaria, tappia tai jos jonkinnäköistä täristintä ja väristintä, niin koodi Mustalista käyttöön kaalimato.comissa. Hoida homma ja kyllähän se hoidat. Aattele nyt itse. 20% pois. Listojen lista. No sitten olisi listojen lista. Seuraavassa listassa käsitellään siis ruokia, joita sun ei missään tapauksessa tulisi laittaa mikroaaltouuniin monista erinäisistä syistä johtuen. Ja sanotaan, että nyt tulee aika yllättäviä. Joo. Ja haluan myös kuulla, että mitkä kaikki näistä on kävässyt sulla mikroaaltouunissa. Onko sulla kotona mikro? Mulla ei ole enää ollut nyt, kun asuu yksi. Joo. Mutta lapsuudessa on tullut tutuksi säteilyt. Joo. Kyllä on säteilyt tullut tutuksi. On kerääntynyt. Joo, minunkin piti lopettaa sitten mikroaaltouunin käyttäminen, kun ei tee kuulemma hyvää ihmiselle. Joo. Sitä varten me saan tällä hetkellä tommosia pieniä sähköiskuja koko ajan merkkejä ulkoavaruudesta. Tää virkeänä. Joo, just näin joo. Virtaa piisaa. Täällä on ensimmäisenä nimittäin vesi. Vesi ei varsinaisesti ole ruoka, mutta se mahtuu ehdottomasti tälle listalle, koska se on meille ihmisille elintärkeää. Ja ei siis saisi missään tapauksessa yrittää keittää mukillista vettä mikrossa, koska vesi kuumenee valtavasti, vaikka siinä ei näykään mitään kiehumisen merkkejä, koska astia pysyy viileänä. Ja sitten kun yrität sekoittaa sitä tai lisätä teepussin tai jotain muuta, niin sitten vesi räjähtää ympäriinsä ja yleensä suoraan kasvoille, koska siinä on semmoinen pintajännite. Joten siis jos sun täytyy mikrottaa vettä, niin sitten pitäisi laittaa mukiin joku sekoitin tai joku, mikä rikkoo sen pintajännityksen, vaikka metallinen haarukka. Esimerkiksi on tosi hyvä laittaa sinne. Hyvä vinkki. Jotta se ei sitten niinku kätkeydy. Ei saa laittaa metallia mikroon. Okei, älkää laittako. Joo. En ole tainnut tota. Eiks vaan? Koska kyllä mä joskus olen lämmittänyt, vaikka ei ole jaksanut keittää vettä ja halua teetä, niin kyllä mä oon laittanut sen sinne. Ei ole räjähtänyt. Meekin. Ja siis me on kyllä myös laittanut uuniin, mutta me en tiedä, onko se yhtään sama asia. Aika hitaasti tulee. Se aika hitaasti tuli ja se sanotaan, että muki kuumeni ihan helvetisti toisin kuin se vesi. Ai jaa, niin sä laitat joku H&M:n muki ja se räjähti sinne. Eikö ne ole aika se herkkiä? oli muumimuki. Okay. Joo, mutta se ei onneksi räjähtänyt, mutta siis veikkaan, että ei se nyt hirveän kaukanakaan ollut. No ei varmasti. Mutta siis tiesitkö tätä vedestä? En tiennyt. Kyllä kaikkea kanssa. Kaikkea pitäisi miettiä. Tätä varten olisi paljon helpompi, kun ei ole mikroa.
Näin. Ei Tän tarvitse takia. miettiä tämmöisiä. Jeps. Toi olisi kyllä rento, kun laittaa sinne teepussin. Hei, ihan hirveetä. Mut pitää kyllä testaa nyt vähän utelias kuitenkin. Ihan hirveetä. Lähdetään testaamaan tosta. Voidaan. Ja mitä se oli, että se on metallinen lusikka sinne mukaan, niin bindejä nyt. Siis mulla on joskus käynyt nuorempana silleen, että kun me on ollut leipomassa ja sitten laittanut suklaata, sitä semmoista taloussuklaata, mikä on kääritty siihen folioon, niin sitä niin kuin mikroon ja sulattanut sitä siellä. Ja sinne onkin mennyt sitä foliota niin pikkusen mukana. Ja sitten me on havahtunut siihen, että sieltä siis niin kuin mikrosta, mä vaan näen, kun sieltä kiposta tulee sellaista niin kuin ihan valkoista semmoista sankkaa savua. Ja sitten me on ollut ihan, että hei, että mitä nyt, että miksi tää palaa? Ihan siis siellä oli semmoisia niin kuin mustia jotain hiilenkappaleita siellä niin sitten sieltä löytyy se folio, niin se ei ilmeisesti ole hirveän hyvä asia. Ja uuden vuoden tinat siinä samalla. Niin, no totta. Mutta en nyt kyllä yhtään muista, että mitä niitä tuli, että toteutuko. No en tiedä. No aika vaarallinen. Siis just sille lapsena kokeillut, mutta ei kukaan vahtinut. Mutta kyllä mä muistan, mä laitan jonkun keksin, suklaakeksin. Joo. Niin sehän tarttui siihen lautaseen kiinni ja sitten koko kämppä haisi ihan palaneelta. Sitten mä yritin peitellä sitä sille, että mä avasin vähän parveketta. Sitten just silloin tietysti iskä tulee kotiin. Joo. Ja mä vaan silleen, no, mites meni? Ja isä ei huomaa Ei. mitään. Joo, ei Ei varmaan ollut. keittiön tarvitse. Minä voin tehdä tänään kaiken siellä. Yes. Joo, iskällä oli heti palosuunnitelma valmiina. Me kokoonnuttiin kokoontumispaikalle. Ja Joo. Joo. Ja siitä sitten lähdettiin eteenpäin ja pyydettiin palokuntaan. Sairaalaan. Joo, sairaalaan jo valmiiksi. Sitten on hedelmät. Ei ole koskaan hyvä idea laittaa hedelmiä mikroon. Esimerkiksi rypäleet voi räjähtää ja rusinoista irtoaa niin paljon plasmaa, että se voi pilata mikrosi. Okei, niin ehkä jos se on vähän niin kuin liian kuivasti, kun eikö se on aika Onhan se kurkkunen. aika käntty. Niin. Mitä niistä voi irrota? Jotain plasmaa. Plasmaa. En yhtään tiedä. Tämä kuulostaa jotenkin siltä, että noita rusinoita ei pitäisi syödäkään. Niin. Et ei tämä nyt kuulosta turvalliselta. Eikö se ole yhtään. hyvä juttu? Otetaan nämä plasmat ensin pois. Joo. Ei Jaa. kiva. En kyllä myöskään tiennyt, tai siis kyllä mä nyt oon ymmärtänyt, että kyllä sillä voi asiat räjähdellä. Ja jos joku ruokakin, jos se lämpiää tarpeeksi, niin sitten silleen Niin kyllä. saattaa heittää kaiken. Eikö glögiinkin laita rusinoita, mutta ehkä se ei ole niin tarpeeksi kuuma. Niin ja ehkä sitten jos ne on siellä niinku nesteessä, voiko se niin. niinku auttaa siihen. Mutta miten joku vaikka rusinapulla, jos sä haluat vähän lämmittää sitä mikrossa? Niin, kyllä totta. Mikropilalla. Kuka ensinnäkin syö rusinapullia? Mulla ei ole mielipidettä. Mä oon kuullut, että se on jollekin tosi huono. Mun mielestä ne on ihan ok. En mä nyt silleen laittaisi, mutta jos niin, joku tarjoaa, niin. Siis mä ymmärrän, että miksi niihin laitetaan. Niin, kun rusinahan maistuu vähän samalle kuin oksennus. Tai vähän. Mut ihan silleen. Okei. Ootko sä kokeillut? Vai onko tää nyt? Ai rusinoita. Niin, Oon pullassa. kokeillut. Oon me kyllä joskus syönyt siis rusinapullaa, mutta me en vaan ymmärrä, että miksi. Joo. Kun me ymmärrän sen, jos sinne laitetaan kaneelihässäkkää tai aika montaa muutakin hässäkkää, mutta se Niin. rusina on haastava. Miksiköhän sitä on laitettu alun perin sinne? En me tiedä. Silmät. Mutta siis just itse asiassa rupesin miettimään, että yksi maailman kaikkein parhaimmista pullista on Savonlinnasta kotileipomo Kupsakan rommirusinapullat. Mutta niissä ei ole silleen kokonaisina kyllä niitä rusinoita, vaan se on semmoisena töhnänä siellä. Niin, siellä välissä Niin. sitten. Aivan. Mutta onhan sekin tietysti rusina, että varmaan joutuu nyt sitten pyörtämään kaikki, että rusinapullaa helvetin jees syökästä. Niin, mutta sekin oli varmaan sitä plasmaa se. Ja niin totta, ilman kanssa maistukin niin hyvältä, kun se on laitonta. Totta. Joo. Ja pilaa sen, johon se sitten laitetaan. Sitten täällä on chili. Chilit voi olla hyvin ikäviä mikrossa. Niissä on taas kapsaisiinia, joka tekee chileistä mausteisia. Ja ne höyrystyy ja leviää mikrossa sitten ympäriinsä. Kun avaat mikron, voit saada kasvoille astetta vahvemmat höyryt. Se on varmaan aika vaarallista, jos muutenkin on vaarallista syödä ja hieroa silmiä. Tähän voisi olla joku kidutusmuoto. Joo. Mieti aina puoli minuuttia ja sitten avataan siihen uhrin naamalle ja taas Joo. aina kun kuuluu piip, piip, piip. Niistä aina no niin ja sitten mennään taas ja uhri vaan ei enää. Joo, se on hieno hetki odottaa siinä. Mä olen, Joo. mites sulla pääsiäinen? 30 sekkaa menee sinne vielä. Ja sitten. Ei mä kerron kaiken. Jep. En ole kokeillut. Kokeillaan tuotakin sitten. Joo, testiin. Sitten luulitko, että voit keittää kananmunan mikrossa? Mietipä uudelleen. No tässä on varmaan joku, että sä voi räjähtää, eikö niin? Joo. Munan sisältö muuttuu superkuumaksi ja höyryllä ei ole paikkaa minne mennä, joten lopulta joudut siivoamaan ympäri mikroa levinneitä pieniä kananmunan palasia, eli sekin räjähtää. Nämä on vähän tyylisiä, kun nämä vaan kaikki niinku räjähtää. Joo, mä joskus tein jonkun munakkaan. Kyllähän joku tekee niinku laittaa valkuaisen lautaselle ja sitten. Niin, Mutta onko se, tarkoittaako se semmoista mutta niinku ehkä niinku keitettyä? kokonaista, niin sitä ei niinku voisi laittaa. Totta, toikin oli varmaan joku TikTok-trendi, ne kokeili. Joo, siis kyllä me on ainakin niinku
rikkonut kananmunan lautaselle ja laittanut mikroon. Nonni, hyvät sulle. Joo, kiitos. Ei räjähtänyt. No hyvä. Sitten täällä olisi vielä viimeisenä leipä. Mitä? Jos laitat leivän mikroon, et pilaa mikroa, vaan leivän. Noin 10 sekunnin mikrossa olon jälkeen leivästä katoaa kosteus ja siitä voi tulla kova ja kuiva. Paras tapa lämmittää leipää on laittaa se uuniin muutamaksi minuutiksi. Kuka lämmittää uunin sitä varten, että se laittaa leivän sinne muutamaksi minuutiksi? Se oli lapsuuden juttu ainakin meillä, kun oli lämpöisiä voikkuleipiä. Niin sitten kun oli jo aikaa, niin sitten laitettiin uuni päälle ja sinne Niin, mutta ihan yhtä lailla pystyttiin tekemään silleen, että laitettiin siihen vähän juustoa päälle ja sitten laitettiin vähäksi aikaa mikroa, että se sulaa siihen. Ja se on vähän ehkä jopa parempi, kun se on vähän semmoinen kova. Niin. Sokki. Munkin mielestä. Niin. Tai silleen, mutta ei kerrota kellekään sillä, kun ihmiset on niin eri mieltä tästä. Niin. Vähän sama asia, kun sanoisit, että tykkää, kun on ilmat vähän viilentynyt. Totta. Ei saa sanoa. Syksy tullut. Niin. Ja sitten jos laittaa siihen juuston väliin vielä rusinoita. Niin, kun ne rusinat on niin helvetin hyviä. Mutta niistä sitten, kun se plasma leviää sinne mikroon. Se on väsiä päälle. Se on kyllä paha. On joo. Ja laitetaan vähän vielä chiliä ja ehkä siipaloidaan muutama rypälle. Ja kokonainen kananmuna vielä kylke. Sen jälkeen ääntä kohti. Joo. Mutta niin. Sitten niinku kuitenkin en mä ihan varma. Niin. Mutta kuten sanoin. Ei pidä laittaa kyllä voi mikroon. olla niin. Mutta en nyt laittaisi kaikkia munia samaan kippaan. No toisaalta kyllä tolleen, mutta niin, myös jokainen tekee mitä kyllä, just tällä tavalla. Mustassa listassa mukana Suomen ainut virallinen olympia- ja paralympiakomitean valmennuskeskus, joka tunnetaan paremmin nimellä Pajulahden liikuntakeskus ja urheiluopisto. Olen maininnut aiemminkin Pajulahden naisten viikonlopusta ja nyt siis on aika varata paikkaa tähän pajulahti.comin kautta. Mene sinne vaikka kavereiden kanssa rentoutumaan, hoitamaan kehoa, nauttimaan herkullisesta ruuasta ja viettämään aikaa mahtavan hyvällä porukalla. Lisätietoja Pajulahden naisten viikonlopusta saat pajulahti.comista. Roskaposti. Lähetä roskapostia mustan listan WhatsAppiin 050 533 2205. Hei, sitten vielä roskapostikysymys. Yeah. Jos sun pitäisi valita yksi elokuva, joka kuvaa elämäsi tarinan, niin mikä elokuva se olisi ja miksi? Ootas hetki. Ihan pieni hiljaisuus nyt sitten. Ihan pieni hiljaisuus. Tuo on hyvä asenno ja hengittelen tässä. Varmaan kun Nemoa etsimässä. Joo. Tiedätkö? Aik silleen hukas. Joo. Olipas surullista. Ei vaan siis silleen niinku, ois aika rentolla joku eläinelokuva, koska tuntuu, että ihmisillä on hirveästi kaikkea ihmissuuden ongelmia. Mikä susta? Mä mietin vielä. No kun siis me mietit varmaan niin joku, tiedätkö, ehkä Titanic. Joo. Jos mietitään vähän samalla tavalla kuin Titanic niin sinne niin jäiseen mereen, niin mekin usein kohtaan semmoisen henkisen jäätymisen yrittäessä niin selvittää, että miksi sukkaat katoaa aina pesukoneeseen ja kaikkia muita, tiedätkö, tämmöisiä ihan perus. Siis kun tässä on tämä monimutkainen suhde Jackille ja Rosella, niin mekin on vähän niin kuin samalla tavalla jumissa tämmöisessä niin kuin monimutkaisessa suhteessa Netflixin ja tekemättömien töiden välillä. Ja hirveästi puhutaan ja kohutaan, onko se tapahtunut. Joo. Ja sit sä vaan vajoat koko ajan. Joo. Niin kyllä se on niin kuin mun elämän peili. Mun mielestä toi on ihan hyvä. Ja aika vanhakin. Niin, no sekin. Toi on kyllä paha. Siis tavallaan on kattonut, mutta nyt kun kysyy silleen vähän niin kuin, että kerro vitsi, niin mulla on niin tyhjä pää. Mutta toi on myös vaikea, koska ikinähän ei tule, jos joku kysyy silleen, että hei, et mikä on sun mielestä paras suomalainen elokuva? Joo. Niin sä oot yhtäkkiä silleen, että ei Suomessa tehdä elokuvia. Että en ole yhtään nähnyt. Ei taida olla. Sitten on silleen Helmiä ja Sikoja. Niin. Tyttö, sinä olet tähti. Sitten on se Helmiä alkaa ja tulla. Sikoja. Niin, just näin. Tyttö, sinä olet tähti. Niin sitten niitä, tiedätkö, alkaa tulla, kun niitä pääsee miettimään, mutta ensin niin ei tule mitään mieltä. Joo. No mikäs mulle, sano nyt, auta mua nyt. Hei, mä en jaksa. No siis toisaalta se Nemoa etsimässä, että sehän voisi olla sitten sun kohdalla se motivaatiota etsimässä, jos se nyt on siellä kuussa. Niin. Mutta mitä mun elämässä nyt on tapahtunut? Oota niin. No niin, tää pitäisi nyt selvittää. Mä voisin olla Vaahtaramäen Eemeli. Mähän on siis fanittanut Vaahtaramäen Eemeli. Onko siitä elokuva? En tiedä. No sarja ainakin. On, siis, varmasti on ollut elokuva. Joo, mulla on siis yksi päiväkirja ollut. Joo. Ja siellä on lukenut tasan 2 asiaa. Arvaan mitä. Että Eemeli on kiva ja sitten toisella sivulla lukee, että Santtu on tyhmä. Ja kuka tämä Santtu on? Hänestä ei ole tehty elokuvia. Ja se on mun veli, mutta ei se oikeasti ole tyhmä. Ei oikeasti. Santulle terveisiä. Joo. Mut niin, se on ollut hetken huuma. Pienessä kiivastuksessani. Pienissä humalapäissä ja 9-vuotiaana. Näitä sattuu. Okei, eli Vaahtaramäen Eemeli. Joo, siis Eskarissa oli joskus joku naamiaiset.
miksi mä osoitan sua. Eskarissa oli joku naamiaiset ja sitten kaikki muut tytöt oli prinsessoja. Mä olin Vaahteramäen Eemeli. Hei, ihana. Mulla oli siis pyssy. Siis Joo. mulla oli semmoset niinku... Oliko se semmoinen puupyssy? Se oli joku auto, koska mä oon niinku elänyt poikien keskellä. Joo. Mulla oli semmoinen auto niinku autoradasta tehty semmoinen, ei edes näyttänyt pyssyllä, mutta semmoinen niinku keppihomma. Joo. Sitten sille mä niinku ammuin. Voi että. Ihanaa. Mä olisin kyllä halunnut olla joku prinsessa, mutta en tajunnut silloin. Mutta en halunnut silloin olla. En. Mä olisin voinut olla joku prinsessa, mutta kun mä en halunnut olla. Niin, kun mä en oikein sovinut sinne leikkeihin. Kaikki muut leikki niitä prinsessaleikkejä. Sitten mä tulin kysymään Vaahteramäen Eemelin, että pääsinkö minä mukaan leikkiin? Niin. Minä voi ampua. Tällä autolla. Joo. Mutta oli vähän huono vastaus. Mä en oikein keksinyt. Ei, kun me en hyväksyn ihan täysin tuon vastauksen. Mun mielestä toi oli hyvä. No hyvä. Mä voin soittaa sulle sitten jälkeen. Soita sitten, kun tulee vielä joku, tiedätkö, oivallus, että tää elokuva. Joo. Mä laitan Hitmixin studioon 0401836576 numero. Miten se Menikö voit oikein? muistaa sen? Elää siellä viitti. Meni oikein. Herra Jumala. Minä oon kuunnellut. Joo, mutta silti miten sä voit muistaa sen, kun hyvä, että Siis mehän meinaan vahingossa alkaa kertomaan minun omaa numeroa aina välillä, Joo. koska siis mulla alkaa niinku samalla tavalla. Ai jaa, älä nyt kerro liikaa. No en kerro yhtään tämän enempää, Joo. mutta siis se on, tiedätkö, ihan hirveä se hetki, kun meinaa alkaa luettelemaan ja sitten ei. Jussi kattoo sun. Ei Jussi varmaan tajuaisi yhtään mitään terkkuja vaan Joo. hänelle. On myös antanut, kun on joskus vienyt pyörähuoltoon, niin antanut sinne Hitmixin studio WhatsAppin numero. Se oli kans hieno hetki. Sitten kun se oli jo laittanut sen sinne, ja sitten mä aloin epäilemään sitä. Ja sitten mä olin silleen, hei, laitetaan sittenkin yksi toinen puhelinnumero Joo, ei laiteta sinne, tätä. että jos voitte sitten siihen ilmoittaa. Joo, sitten aamulla ootte kysynyt jotakin, että mikä on sun lempihedelmä. Sitten täällä on tää pyörä. Hei, pyöränne on nyt noudattavissa. Öljy. Joo. Joo. Okei. Voi ei. Hei, oliko ihan kauheeta? Niin, päästetäänkö tuo siivoja sitten? Se on tuolla nyt. Seuraavana. Kuunnellaan, mitä se tekee. Se imuroi. Onko se minusta toi kuulostaa moppaamiselta? Nyt sillä meni varmaan joku silmä mäntysuopa mopista. Joo, no mutta se alkaa sitten varmaan olla pikkuhiljaa valmis. Joo. Sitten kun ottaa vielä huikan siitä mäntysuovasta, niin siitä se. Johan lähti siivoukseen. Oli kiva. Kiitos kun sai tulla ja olet tosi kiva ja näin. Ja tällä tavalla. Hei Kaisa, sä oot ihana ja ihanaa, että tulit tähän. Hei, kiitos paljon kun sai tulla. Kaisasta vakiovieras. Ei tarvitse. Kommentoi alas kyllä, jos haluat näin. Mä poistan sen. Casters, just listen. Tätä sai tällä rahalla. Tämänkertainen musta lista oli tässä. Lisää jaksoja löydät, no esimerkiksi täältä.